Lopputulos 0-2. Keltainen 19. S-Market Pessarin värikynä ja pullon avaaja keltainen 73 ja omenapussit punapilkullinen 94 valkea 64. Ja palkinnon tosiaan voi noutaa tuolta pääkatsomon vieressä olevasta kioskista. Thank you.
Pistä! Läpi! Maalinen tekemään! Thank you.
Ja arpa. Palkinnot voi noutaa tuolta pääkatsomon vieressä olevasta kioskista ja kertauksen vuoksi siskojen lahjoittama